tarkoituksena olisi tehdä jonkunlainen lämmiti, joka ei tarvi sähköä. Nämä sähköhinnat on niin hirviät, että itselläkin on tuo sähkölämmitteinen talo. Ei ole normi-ihmisillä varaa maksaa semmoisia laskuja ja jostain sitä pitää vähän säästää, niin tehdään semmosia lämmittimiä noista kukkapurkeista. Terrakotta, savi, semmonen systeemi, tuikuilla lämmitetään. Kyllä ne aika hyvin antoi, mitä tuossa testasi yhdellä purkilla, niin hyvin antoi lämpöä, niin katsotaanpa jos saatais tehtyä semmosia. Näin nuo tuikut ei paljon maksa, niin koitetaan tehdä semmonen, että se palaisi mahdollisimman kauan ja antaisi mahdollisimman paljon lämpöä. Niin tehdään pari erilaista lämmitintä niistä. Siinä on se testikappale. Hyvin se tuli lämpöä. Tästä vähän parannellut. Siinähän olisi kunnon saviruukkuja. Taitaa mennä näillä halvemmilla. Jos tuommoinen, sitten tuommoinen päälle tuo. Aika hyvä. Otetaanpa noita paria. Testataan niillä. Otetaanpa tuosta. Tuosta mä tekasen jonkunlaisen jalan. Sitten mulla on näitä jostain pöydästä purettuja valkoisia jalakoja, niin tehdään tämmönen malli ensin. Jalallinen. Eli nämähän maksoi joku 40, tai ei, nämä ei ollut kalliita, 2-3 euroa 4, mutta sitten just näitä maaleja. Tuossa on, ajattelin maalata, niin ne on vähän paremman näköisiä tuolla sisällä. Valkoista ja mustaa. Heat resistanttia, niin pikkusen ahasta, mutta leikataan tästä 30 senttisiä pätkiä 3. No niin, toivotaan, että tämän pitää ihan perus eri keepperillä. Vetään kiinni. Sen annetaan kuivua siinä. Eli tähän päähän tämä joutaa pois, tuo joku muovisysteemi. Tähän päähän pitäisi tehdä tämmönen. Laitetaan rikka tuohon ja mutteri. Tai ensin tuon näin päin. Sitten käännetään. Hitsataan tuohon. Sitten kierretangolla tehdään sopiva systeemi noille kuvuille ja aluslautaselle. Porataan niihin reijät. Ja näin. Katsotaanpa. Hitsataanpa tuohon nyt ensin tuo kiinnitys. Semmonen. Oho, sehän pallaa. Siihen olisi nyt hitsattu aluslevy ja mutteri on siellä sisällä. Saadaan sitten tuohon kierretanko. Noin. Tässä ootellessahan me voitais, kun tuo jalusta kuivuu, niin mitata ja reijittää nämä pohjat. Ei taida olla niin isoa, mutta veitän tällä kaakeliterällä. Siinä olisi nyt 12. Vähän se lohkesko tuolla veittää, mutta ja siihen mennään. Eli tämä on se sisää. Nämähän me nyt
tulupataa sillä kierretangolla ja prikkoilla. Eli tarvitaan pienet ilma-aukot kumminkin tänne. Me tehdään näillä melkein läpi asti tällä. Isonnetaan jos tarvitaan. Siinä olisi tuommoiset reijät. Voidaan antaa nyt olla niitten. Sitten on tämä iso ruukku. Tänne voidaan tehdä jo 4 isompaa reikää päähän. Tämähän menee tästäkin umpeen. Joo, noin. Siinä on nyt 4 reikää tässä. Sillä että se sopivasti saa täältäkin tulee ulos ja kerää lämpöä tänne sisälle. Nyt meillä olisi tämä jalaka tässä. Me voitais kokeilla, miten se toimii tämän meidän systeemi. Onpa ensin vähän kierteelle tänne tätä. Laita se pyssyy. Joo, laitetaanpa vähän aikaa paussille, kun tässä menee vuosikauden. Näinkö tätä pyöritetään? Tuollahan löytyy tätä sormia. No niin. Rupes pysymään. Onhan mulla parempikin tapa pyörittää tuota mutteria. Nyt se meillä on tärkeintä se, että tämä väli on tarpeeksi iso muille tuikuille, että vielä palaa. Laitetaan vaikka nuo 4. Kokeillaan kuinka paljon ne vie tuota ilmaa tuolta. Jos tuo olisi tuossa, laitetaan seuraava pönttö tuohon. Eli ilma riittää vielä muilla kynttilöillä. Mutta kyllähän me laitetaan sitten 6 ainakin tuohon. Tai en tiedä. Katsotaan. Nyt tässä vaiheessa tämä toimisi näin. Eli voidaan maalata vähän näitä, että se on. Vetän tuolla ainakin tätä ulompaa, niin tuolla kuumakesto valakosella. Joo. Pikkusen tuolla spreillä vetti, mutta menee kyllä purkki noihin. On se niin vaikea maalata. Joo, kiinnitetäänpä tuo tuohon jalustaan. Kyllä pysyy. Sitten me voitais maalata tämä. Otetaanpa kasata tätä. Nyt autan. Sitten tuo. Tämä keskiosa. Sitten rekka. Mutteri. Rekka. Ja sitten iso. Eli pistetään vielä yksi mutteri. Rikka.
No niin, nyt olisi kynttilät tuolla 21,7, just toin tuo. Siellä on kynttilät päällä, 6 kappaletta. Katsotaan miten se vaikuttaa. Se on 20 yli 5 suurin piirtein kello. Nyt se on jonkun aikaa ollut ja sehän näyttää tuo 24,9. Kyllä sitä lämpöä lähtee, sen kyllä tuntee täällä, että tämä on aivan tulikuuma, ei pysty koskemaan. Kyllä tuo ainakin lämmittää. No niin, kello on 5 yli 8, 25,8 on nyt. Se on niin kuuma, että ei hele. Kyllä se antaa. Varmaan pienempikin tuikkumäärä riittäisi. Tämä ei onneksi lämpiä niin kuin pelkäsin. Kyllä tämä on kyllä hyvä. Siellä on ulkona 10 astetta lämmintä. Patterit ei ole päällä. Ja sisäänlämpö nyt näyttää vielä 25,8 tässä huoneessa. Niin kyllähän tuo on hyvä. Aivan mahtava peli. Kyllä mä niin suosittelen ainakin kaikille sähkölämmitteisille asunnoille, niin tuommoisia pieniä laittaa ympäri kämppää. Silti se tulee varmaan halvemmaksi kuin sähköpatterit päälle. Jos niitä alentaa parikin astetta, sitten näitä laittaa avuksi, niin ja mä uskon, että sitä pärjää hyvinkin talveen.